Helouta. Tänään ollaan ulkoilmassa ja tuli complete kasaus hommiin. Mulla on dekki tässä. Just tuli postista freshia rollingin lautaa. Ota haltuun. Kirahvi ottaa haltuun. Teivissä norsu ottaa haltuun. Se on aina nyt oikein meininki. Ja tässä mun kaikki muut kamat. Mulla on myös grippiä, trukit, renkaat, laakerit ja ruuvit, skedetuuli ja puukko. Ei kaikki mitä tarvitaan, että saadaan kompleetti kasaa. Tää on ihan kuin jouluna. Pikkusen vilpunen tässä ulkona ja tässä voi ehkä vähän väliä tuulla, että toivottavasti kuulette riittävän hyvin. Mutta otetaan hommia. Puukko. Tän voi tehdä ihan millä tahansa jutulla. Vaikka parta terävä tai muulla. Mä otin aina puukolla. Mun mielestä se on helppo tehdä silleen. Ja näissä dekkeissä on aina tämmönen muovi päällä. Ja näitä dekkejä muuten saa sitten mun shopista. Mä otan vaikka linkin tän videon alle sitten. Otetaan muovi vaan pois siitä. Ihan vaan tosta noin. Noin. Otetaan roskat tähän näin ja tuon aina mukaan sit tosta noin. Sitten kuulkaas grippi. Se on tämmöstä vähän hiekkapaperityyppistä. Näitä on vähän erilaisia. Mä en oo ikinä ite niin... Mulle sille ei ollut hirveästi merkitystä, millainen se grippi on. Et joillekin siinä voi olla enemmän merkitystä, mutta mulla menee vaan ihan perus bulkkigrippi toimii oikein mainiosti. Et kyllä mä oon ajatellut, että se temput ei lähde, niin kyllä se on siinä vetäjässä enemmän kuin siinä laudassa sitten tai gripissä. Mutta otetaan täältä näin, vähän tasoitellaan pikkuhiljaa ja minkä takia mä teen vähän näin, että sinne ei tule ilmakuplia, niin se vähän helpottaa se laitto. Se meni itse asiassa ykköseen sisään, väliä saattaa mennä vähän, ettei mene kaikki vaikka laudan päälle, mutta nyt meni kaikki ihan hyvin tälleen näin. Sitten vähän taputellaan. Sitten seuraavaksi puukko ja täällä tyysäpuolella vedetään täältä reunat. Vähän tulee korvia aina kova ääni, vähän vihloa. Vähän tuolta avataan. Op. Tuolta kanssa. Noin. Avataan vähän noin. Noin. Sitten tuolta vielä. Voilà! Otetaan vähän vielä lisää. No, olisiko vähän ilmakupua? Sitten vähän ota iso ilmakuppa toi, saadaan vähän toi. Noin. Okei, nyt te näette. Vähän tuli dekin muotoa siihen jo. Ja minkä takia mä vedin näin puukon tyysää puolella? Sen takia, koska nyt seuraavaksi mä leikkaan sen pois siitä. Ja nämä viivat on myös sitä varten, että se helpottaa sitä leikkaamista. Että se tavallaan asettuu paremmin siihen muottiin sitten niin sanotusti. Okei, sit vähän puukon terävällä kärjellä aloitetaan ottaa tuolta noin, vedetään tonne eka viilto sisälle. Sitten tavallaan työnnetään tohon tavallaan... Oho, siellä lähtee roskat lentelee, laitetaan tohon noin. Työnnetään vähän tavallaan dekkiä kohti näin ja sit vaan vedetään, niin se lähtee aika smoothisti. Tsekataan se lähtisikö se tosta noin. Noin smoothisti kun mä näytän, vaan vähän alkuun. Kyllä se kato lähtee sitä aika hyvin. Noin. Sitten mä vedän vähän tuolta, vähän asentoa, että saa ton tuot jatkettua. Katsotaan. Noin. Niin. Okei. Siinä tuli vähän dekin muoto siinä. Ja tässä vaiheessa voi hyvin tsekkaa, jos on vähän jotain ilmakuplia, niin ne voi vaikka puukoon vähän se iskeä siihen painaan, ne on yleensä aika hyvin sitten lähtee pois ihan silleen. Sitten voi vähän tavallaan reunoa vielä siistiä, jos haluaa sitä grippiä vähän sit pois. Mä otan tosta vähän, varmaan vähän lähtee ylimääräistä ja pois, kun tolleen vääntää.
Täällä tuot noin taas tonne. No, onpas sekattu ja grippisormia. Sitten vähän tuot vielä. Okei, hyvä. Huomaan muuten vähän täällä pikkusen vilpoinen sit tällä hetkellä, niin huomaat vähän sormiskin semmonen pieni kyymyys tuntuu, niin vähän grippisormeen heti vaikuttaa. Ei se mitään. Okei, nyt siinä on grippi laitettu. Sitten seuraavaksi tehdään trukkeen varten ruuvit. Ja ne menee kaikista helpoin tämmösen kuusiokuumalla. Voi käyttää muutakin, mutta jos mukaan muutenkin noissa ruuveissa, niin niissä saa sitten ihan vaan tonne nostaa sormen toiseen puoleen. Sitten vähän siitä kohta, missä tulee, sieltä vaan työntää se läpi noin. Sitten ottaa noin lisät siitä pois vaikka ihan vaan tolleen noin. Ja tohon noin, sitten tehdään sama kaikki. Noin. Sitten sieltä tuli vähän nyt ylimääräisiä juttuja. Katsotaan, oliko siinä mitään. Vähän jotain ujoa sieltä lähtee. Sitten vähän avataan niitä ruuveja varten jo tässä vaiheessa paremmin. Okei, sitten vielä tonne teivipuolelle. Noin. Sitten kun avataan taas täältä näin. Okei, nyt siinä on trukki. Trukkeen varten reijät niin sanotusti. Sitten tässä on muuten mun dekki, mitä mä itse skeden, on 8.0, eli se kuvaa vaan leveyttä. Ja aika mellow shape. Se on semmonen mulle aika hyvä dekki. Dekin leveys, dekin malli, jos joku ajatteli. Sitten trukkeen mä oon skedennyt viime aikoina nyt pitkään Mode Thunderin 147 korkeita. Ja nää on esimerkiksi tämmöset hollow lights. Se vaan tarkoittaa käytännössä sitä, että se on ontto tuolta sisältä. Niin kun ehkä vielä vähän näkyy sieltä ehkä jotain koo niin sanotusti. Niin se vaan vähän, että ne trukit on vähän kevyemmät, siinä on se idea. Okei, sit laitetaan täällä moi ruuveja valmiina, otetaan ne kaikki tuolta noin. Laitetaan ne tohon noin. Sitten otetaan täältä vaan laittelekuuve. Ihan vaan tästä näin. Ensin vaikka ne noussii. Noin. Tästä vaan kuukas tonne noin ja jos joku miettii mistä näitä saa, niin näitä saa esimerkiksi skedekaupoista, nettiskedekaupoista, tän tyyppisistä paikoista, sitten näitä kaikenlaisia osia ja tarvikkeita, mitä ikinä nyt saadakaan tarvii sitten. Sitten otetaan trukkiin siihen. Tosiaan trukit on ihan uudet, niin ei ole väliä kummin päin mä nyt laitan. Jos mä laittaisin vanhat trukit tähän, niin mun pitäisi tsekkaa, että kumpi mulla olisi ollut siellä noussin puoli niin sanotusti, koska ne ketkä tietää OI, ne tietää, että mun kuijo-geimi, eikä Kruger-geimi on aika kova. Trukes on aika kovat kuijo-koot niin sanotusti. Jos tiedätte mitä meinaan. Mut tästä näin vaan kuukaas. Laitetaan ruuviin menee. Täältä se lähtee. Tuolla koira-ulkoiluttajakin tuo meitä kuuksi sinne, siellä kuuluu vähän jotain ääntelyä, ehkä ei kuulu sinne. Ja sit kiristellään vaikka tässä vaiheessa. Otetaan vaikka näin päin, mä sitten ite näin päin. Noin ja sit tuolta vaan tuo 6 kuuma, mä otan sen alun siihen. Se pyörii aika mukavasti. Menee kuule oikein smoothisti ja hyvin, kun on ihan freesit ruuvit, niin menee aika hyvin. Tässä kun vaan vähän pyöritellään hetki nyt. Noin. Sitten vielä toinen. Mä vähän nopeutan tahtia, jos onnistuu. Näissä kohdassa, kun tässä ei nyt mitään ihmeellistä tapahdu. Otetaan tosta noin. Noin. Sitten vielä tonne toiselle puolelle.
Tää vaan linnut visertää ja kaikkea. Se on kukas kesä ihan tuossa. Jossain vaiheessa vähän kesä oikeutui lämmintä. T-paida pystys käden ulkona. Ja sit vähän tuli pakkia vielä hetkeksi, mutta kyllä se siitä. Okei. Sitten otetaan täältä taas teilipuoli. Siellä lähtee vähän lentoa. Otetaan se tohon noin. Tää on taas vaan sama setti, ei mitään ihmeellistä. Sieltä laitetaan vaan. Laitetaan kuule vähän norsulle trukkiin otsaa. Noin. Tää hinta-akku tai jotain muut vastaavia akkusia tos vähän otetaan nyt pois tohon noin. Mutta hei, jos joku skerekauppias kattoo näitä, niin nää on hyvä nää tarrat laittaa jotenkin muuten kuin tänne näin. Mä tuonne nihkeä ottaa pois näistä. Sieltä tuli lokkeekin mestoille. Olalaa, no niin. Sitten vaan trukkii tosta noin. Okei. Ja muuten kansi katsoa, että trukit mennään oikeinpäin. Ei tavallaan tää mistä kingpingi, niin sehän tuo aina tavallaan siinä vauhdan sisäpuolelle. Ettei sit tarvii myöhemmin hoksaa, että laitapas väärin ja tarvii käännellä niitä. Mut tästä näin vaan. Laita vaan menee. Joo. Kyllä se tästä kuulkaas, kyllä se tästä. Oho. Ilta-aurinko ja kaikkea. Mikäs sen parempaa kuin ilta-auringos koko kompliitti? Okei, laitetaan taas näin päin, niin menee ehkä vähän rivakammin. Joo, tämmössä kuulkaas on, kun laittaa kompliittia kasaan. Mutta onhan hyvä nyt, kun tää on freshi kompliitti, niin menee aika smoothisti ja helposti kaikki. Väliin jos on näitä ruuveekin, vaikka vaihdellut niitä monta kertaa se samaan ruuviin, niin aina vähän helposti ottaa pyöristyä. Niin se olisi aina nihkeet niitä laiteilla, kun ne välttämättä meni smoothisti. Ja sit puhumattakaan noista, kun otetaan renkaat kohta seuraavaksi, noista rukeissa varsinkin mihin nämä mutterit tulee, ne ottaa osumaan aika paljon, niin saattaa vähän mennä huonoksi sitten, mutta tässä vaiheessa on ainakin hyvät. Mutta siinä on vaan nyt, siinä on jo dekki, grippi laitettu ja trukit laitettu kiinni ruuveilla. Nyt laitetaan kuule renkaat. Mulla on renkaat tässä, nämä mä laitan sulle. Mulla on tämmöiset Spitfire-renkaat. Ne on ihan kupissa. Ne on 5.2, mä skeden 5.2 käytännössä aina, se on se mun juttu. Et silloin kun mulla on 5.2 tauva, niin silloin kyllä napisee ne flipit. On nimittäin kokeillut kyllä kaikki mahdolliset rengaskoot ja tavallaan leveydet ja näin poispäin, mutta tämmönen perusklassikkomalli toimii muu parhaiten. Tietysti sitten joo, toiset toimii ehkä pienemmät, isommat, yms, mutta sä itse testaat ja tiedät mikä sulla sopii parhaiten. Sitten mulla on peruslaakerit täällä. Mä näytän vaan, mä otin tässä himassa itse asiassa pois. Nää on tämmöset retsilaakerit. Niin näissä on semmonen shieldi oli jo tossa, mä otin sen pois, mä otan sen takia vaan sen pois. Et sinne ehkä vikaa kertyy vähemmän sitten, ja mun mielestä näyttää myös vähän makemmat näin sitten. Et siinä ei oikeastaan mitään sen ihmeempää, niitä ei ole pakko ottaa pois. Mut mä nyt otin näistä. Ja mä en tiedä, varmaan kaikista laakereista niitä ei saa edes pois, mut näistä kyseistä mallista saa. Okei, sit et mun pitää laittaa nää aina saa helpoita. Laitetaan ehkä kansi laittaa kovalle tasolle, mä avataan tosta noin. Ja tietysti varten nää ihan mitä just haluatte, mut mä oon yleensä laittanut näin. Sitten näissä on aina 2 prikkaa tuo noin, laitetaan toinen tohon noin. Sitten otetaan tuot pari laakeria. Ja nämä laakerit, niin näissä, tää tulee ulkopuolelle, ja sitten tommonen puoli tulee sisäpuolelle. Ja mä otan laakeri vaan ineen näin. Ja tosta vaan työnnetään. Niin se menee siihen aika hyvin. Jeps, se on inuksissa. Sitten taas sama juttu. Ja nyt mä jätän tänne, kun mä
mä tykkään näyttää vaan se vaaleampi puoli. Tai näissä renkaissa mä ainakin haluan, että se on tää puoli ulospäin. Mä teen kaikki samalla taas näin päin sitten. Okei. Se on siinä. Sitten otetaan tuo prikka tohon noin. Nyt se on kummakin puolella prikka alhaalla ja sitten tää toisella puolella. Sitten vaan tosta noin vaan noin. Nyt on vaan voiton puolella kuukaus. Näin se enää kauvaa mene. Sitten nää katsii kiristää siihen. Tietysti vaan, että miten just haluut. Mutta mä oon ainakin itse tehnyt silleen, että siinä on vähän liikkumavaraa, mutta ei paljon. Niin se ei pääse liikkuu se rengas siellä noissa laakereissa. Semmonen ihan, että se kuitenkin vähän se höyskähtää siinä. Se on varmaan nyt ihan hyvä. Sitten tänne ihan sama setti, ei mitään ihmeellistä. Ja tälleen sä kun jatkat vaan loppuun asti, niin sit sen jälkeen pääset shreddittää. Laakereissa ihan sama juttu taas. Ei mitään ihmeellistä. Otetaan tuot noin. Sitten laitetaan taas toinen laakeri sinne. Noin. Prikkaa kehii. Sieltä vähän mutteria päälle. Alkuun sormilla. Sitten tosta vähän kuukaus skedetuulia vaan pistetään vähän sisälle. Noin. Jes, se on hyvä. Sitten toinen puoli. Nyt on jo 2 laitettu. Tää on sit sama setti. Se lähteekin sormella. Taas tuot noit prikka pois taas. Noin. Sitten taas noin. Sieltä laakeriin vielä kehii. Noin. Laitetaan tosta noin. Noin ja se kuvaa kamerasta ja ääntä vähän katojen loppuksi no. Toi tila, mutta ehkä se näkyy kuvaa vielä siihen. Vedetään loppuun tää näin nopsaa. Sitten tuottaa, se on vähän tiukempi, se ei lähtenytkään tosta noin. Tää noin. Pistä noin. Tää kuukaus menee vielä dokinkaan ulos tästä. Tänään ei oo shreddi-hommia. Ne on huomenna shreddi-hommat sitten. Nyt pistetään homma purkkiin. Vähän tuo yksi rengas tuot noin. Viimeistä laakeriin viedään kuukaus, se menee sinne ja noin. Prikkaa inee kuukaus ja vielä siihen mutteri päälle ja vähän kiristetään. Kiristetään tästä näin. No niin. Ihan vähän vielä. Tosta on kyllä se on hänessä. No niin. Siinä on kuukaus kompliitti kasassa. Tää kyllä kelpaa sit lähtee vääntää. Mut ei mitään, mä kerran roskat tosta noin kuules ja lähdetään ottaa haltuun. Ota säkin.